Vai Electric. Vai jompikumpi sinne. En mä tiedä. Yksi on Electricillä. Niin ne menee vissiin A. Ei, B. Mikä on ollut A:lla viimeksi? Tämähän on aika helppo vielä, jos oikeasti haluaa. Vittu ne niin puskee siitä Electric. Se Electric sai siihen taakse. Niinku meinin taakse. Jätät vaan siihen junan taakse molliin johonkin kohtaan. B vitus zeppä. On me. Sitä vittu keltaisen pitänyt pelaa Ivy vittu. Joo. Joo. Sieltä Electricilta mukaan. Fucking niin. Tuo äijä menee vittu piikkaa tosta, eikö se vittu pelaa vittu käännön B? Joka vitun runi menee puskeet tuolta. Pop out. Pop out at your party. With the gang. Can you drop me M4? Yes, A for 1 hour and 1 A. That one. Thanks. No näistä menee vielä Avil vittu piikkauttaa. Steps B. Nice Pekka. B. En Ja bomba. tiedä. Meini tuli En ulos. tiedä. Vittu. 1B, 1 op. 1 main. Tai Electricillä. Teit jo saitilta vissiin se. Se molli. Maybe close orange, watch out. Orange train. Nice. Vittu mä katsoin just minimappia silloin kun toi vittu äpärä tuli tuolta mainista. Mä haluaisin nähdä, että onko se bomboklartti siellä B:llä. Tuli smokea ja vittu puskee ja... Tää Nelkku Maasville. Joo, kiitos. Hyvä.
Smoke meini. Sama smokes. Oi vittu. Bomb pop. Bomb pop. One here on the. Ylhäällä. Steps B. Pushing B. Maybe. Yeah, but Miksi toi holdaa siinä lähellä bossille? Miksi? Konu lähellä yks. Mä en näe vittu mitään. Tuomaksella yks. Taas ihan lähellä CT. Vittu. Heitäks hyvää melko? Careful, don't push the B. just one more time. Well, you play close with A. Tuli läpi. Olof. Joo, tietenkin se sit just nyt tuli. Fucking nice. Smoke meini. Mä oon B:lle varmaan. Joo, B-jengi. Yksi ainakin. No wait. Tää oma seläs. Mikä on ollut B:llä? Tuomaksen päällä. Good job. Mitä vittua? Oot sä että... Sitten. Maybe don't push it now, purple. Yeah. Yeah. Okei, mut Joo, melkein unohtu. Mä en näe vittu midiä. Mä en näe vieläkään midiä. Nice. Smoke meini. Flash B. One close pop. Miten toi kaveri ei ollut flashys? Ei, poppi. Miten se ei kuollu? Mä en tiiä vittu. Mä en varmaan osunut siihen. Belle. it's B. Lana B. Heaven ja Homma kuusi Sight. just koko vitun runi. Heaven ja Sight oli. Taas chunky low. Mitä vittua? Mitä vitun nice? Vittu Mitä nice, toi Pekka. teki? VP, GG.
Ei tiedä, toi ei oo pelannut treeniä vittu varmaan. Mä tein 83 siihen ävillä. Näit sä mitä toi oma sorry, teki? toi oli eri tyyppi. Mä tein 44-5. Joo, mä näin mitä oma teki. Tuli läpi. Ei, tuli läpi. Jäi. Mä autan. Mä feikkasin vähän, et siinä on M4 kohden tulee sieltä läpi, niin vittu siinä onkin vittu bossin tynkä vastas. Tässä on sulle savu, jos haluat smokees. Tulee savua. Meini, oikea puoli. Bossi. Joo. Voiko se jättää flashy? Ei mulla oo. Ui vittu, se tulee vittu just kun mulla oli poltto kädessä. Joo, se olisi oikeana. Pop. Pop jäi. Vittu millä ajotuksella. Niinpä tietenkin. Mikä on ollut A aikaisemmin bossilla? Ei oo enää, ramppi. Meini, rampi. Siinä ulkona. Nice. Mä en käsitä. Viilalta ei tullut mitään dataa, että on vittu ei kun B:t läpi vittu. Pelaan saitit bossia, mutta pitää ne kamat siihen aina. Me vaikka sit boxilla pelaan, mä menisin elektrikiltä. Joo. Polton kyllä siihen niinku meini eteen tästä seinän Joo. kautta. Mä en näe vittu yhtikäs mitään en näe. Varmaan tulee läpi. One main, one off. Nice. Pexi, are you gypsy? You are a very handsome. Aye, how many what is Five it kills? called? Tires have you stolen today? Very nice. Kyllä se toi kysyy how many knife kills. Ai se B. Joo, B. Mä smokeen meini. Poppikin. Polton. Osuttu vitus. Joo. Oot sä varma? 2A2B, eikö se olisi hyvä? Typys dive with bomb. Last electric. No vittua! Ai joo mä näen! Älä pikka! Älä pikka! Nice. Ai mä vittu paniikki kun toi vittu plagi tuli. No Mä voin tälleen vittu, johonkin 5 eri suuntaan vittu ja kaikkea nyt Can anybody give me alt snipe? Does anybody have? Mikä? Ah, Ei mulla oo. Don't have it. Yeah! ah. Don't play close. Don't play close with David. Se osti ihan hyvä ite. Ram. Oikea puoli meini. Jäi. Ei mä smokeen. Oma on puskanut poppiin.
lisää. Heaven. Ei näy enää. Ei vittu. Heveni. Vitun hyvä Pekka, toi oli sairas. Mä en ollut vaan ihan valmis tohon vittu. One more round. Bolt on pop. Last was up. B-side. Oh, hide. Oh, You can thank fuck me it. later, guys. Easy game.